No niin, oikein hyvää viikonpäivää sinne ja tervetuloa Pikkupemarin seuraavalle synnin puhdistusvideolle. Uudet synnit on nyt sitä luokkaa, että sinne ei tule lämmintä tonne apukuskille. En muista, tuliko siinä viime videolla vielä mainittua, mutta tosiaan tuossa ajeltiin autolla aiemmin ja huomasin, että tää on aika kylmä täältä niin kuin apukuskin puolelta. Ja joo, näin se on. Sieltä ei juurikaan tule lämmintä sieltä apukuskin tuuletusräppänöistä. Niin sitä pitäisi nyt jonkin verran tässä tutkia. Vähän on jo tutkinutkin ja nyt se jatkuu. Ja koska nyt on tämmönen vähän välimallin tilanne tässä, että mä odotan työkaluja tonne toisen takalaakerin vaihtoon, niin tässä voidaan tehdä tämmöisiä juttuja sitten tällä videolla. Katsotaan kuinka kovat seikkailut tulee tällä kertaa. Moni teistä varmaan jo huomasikin, että on siinä miehellä komiat suojalasit. Ostin jotenkin halpoja, en ostanut halvimpia, nämä maksoi ihan jopa varmaan 2 euroa kappale tai jotakin, ehkä vähän ylikin, mutta ostin vähän näitä lisää, niin ei tarvitse sitten pelitä silmiensä puolesta näissä hommissa. Niin kauan kuin tällä autolla ajaa niin kuin tästä kohdin, eli kuskin paikalta, niin eihän tässä nyt ole mitään suurempaa ongelmaa sillä lailla, koska täältä tulee kyllä lämmintä ihan hyvin. Mutta sitten kun mennään tästä keskikohdasta niin kuin teitä kohti, niin eipä sitten tuu sen enempää niin kuin täältä keskisuuttimista kuin sitten tuolta lattiatasoltakaan, eikä kyllä mun mielestä taida tulla juuri tuolta niin kuin tuulilasin puoleltakaan sitten. Että se kyllä aika tehokkaasti niin kuin loppuu se lämmöntulo niin kuin tuon keskikonsolin niin kuin yli mentäessä. No enhän mä sitä tietenkään silloin huomannut millä lailla, kun tämän auton hain, oli kesä ja mä olin kauhean tyytyväinen, että ilmastointi toimii ja se on hyvä, mutta nyt kun alkaa olla pakkastakin saada välillä, niin nyt on sitten vähän ikävä tietysti olla tuossa apukuskin paikalla, koska se on aika usein minä, joka siinä on, kun tällä ajoharjoittelua tällä autolla tehdään, niin sille pitää nyt jotakin keksiä ja mä toivon, että se on ehkä tavallaan semmoinen niin kuin viimeinen asia niin kuin tämän auton kasaamisen polulla, että sitten kun se vielä saadaan, niin sitten tämä niin kuin teknisesti olisi aika hyvä. Ja sitten vaan jäädään odottamaan sitä moottorin räjähtämistä. Ja ehkä ulkokuorelle pitää vielä jotakin siistimistä tehdä. Mutta joo, pistetään tuosta avainpesähän ja vähän virtaa päälle, niin saa tämän systeemin tästä heräämään henkiin. Sieltä vanha tuttu Pemarin kongi lähti jotakin höpöttämään. En tiedä mikä sillä nyt on ongelma, onko se, että ovi on auki vai mikä. No ainakin se hiljeni. Mutta tosiaan tässä on tämä 2-alueinen automaattinen ilmastointi. Molemmille puolille on omat säätimensä ja siinä se nyt hyrrää menemään ja sinänsä puhallin toimii siis hyvin. Sieltä löytyy hyvin potkua. Näin. Ja vastaavasti kaikki niin kuin nämä tehoalueet toimii. Nyt itse asiassa vähän vinkuu. Niin kuin meinasin justiin vaan tuumata, että tuo puhalin tuntuu toimivan hyvin, että siinä ei varmaan ole mitään ongelmaa. Eiköhän sieltä justiin ruvennut nuo laakerit vinkumaan sitten, mutta vinkukoot nyt. Ei nyt vielä aivan pahalta kuulosta tässä kohtaa. Voiko ottaa vielä ehkä voidellakin, voisi hyvällä säkällä vähän vielä auttaa joksikin aikaa. On muuten ainakin tuossa E36, niin kun mä oon kertaalleen sen voidellut, niin monta vuotta päästelty sen jälkeen eikä mitään ongelmaa. Mutta oon mä niitä pariin Pemariin vaihtanutkin kyllä joskus. Mutta koska tässä on tosiaan nämä molemmille puolille omat säädöt, niin täältä on helppo testailla tietysti tätä, että lyö tuonne lämmöt täysille toiselle puolelle, että alkaako tuolla tapahtua mitään muutosta. Mutta eipä juuri kyllä alkaa. Se ihan aavistuksen ehkä mä sanoisin, että ei tuolta niinku aivan täysin kylmää tuu, mutta tosi hailakkaa niinku parhaimmillaankin, vaikka tää on niinku täysillä. Mä sanoisin, että joku vaikutus tällä niinku on, kun tätä tässä liikuttelee, mutta se ei ole kauhean suuri. Ja mä en osaa oikein nyt sanoa, että minkä verran vaikuttaa se, että onko täällä toisessa sitten niinku myöskin täysillä, että tavallaan vuotaako se vaan se koko lämpö niinku enemmän sitten vähän tuonne ilman, että se niinku sen enempää toimii, niin en tiedä. Mutta sinänsä eihän tämä on ihan toimiva systeemi, ei siinä mitään. Aika niinku helppokäyttöinen ja aivan ok. No mitäs ne mahdolliset vikapaikat nyt sitten voisi olla, jos tulee vain toiselle puolelle lämmintä? No niitä on itse asiassa kyllä muutama. Ja oikeastaan ihan ensimmäinen, mikä mulle tuli mieleen, niin on ne vesiventtiilit tuolla jäähdytysletkujen tai sen järjestelmän yhteydessä. Niitä monissa Pemareissa on, eli ne siellä mekaanisesti sitten ohjaa sitä lämmintä vettä sitten tarpeen mukaan niin kuin tänne vasemmalle ja oikealle puolelle semmoisissa autoissa, missä sellaiset on. No tämän auton osalta nyt sitten kuitenkin on niin, että selvisi, että tässä ei semmosia ole.
Mä olin aika varma, että tässä on semmoiset, että netistäkin kun niin kuin haeskelin aiheesta, niin aika moni siellä ensin oli, että no siinähän se vika monesti on, ja olin itsekin samaa mieltä, koska mulla on sellainen vika kanssa jossakin Pemarissa ollut, että on joutunut ne vesiventtiilit sen takia vaihtamaan, kun ne ei oikein tahtonut pelata. Saattoi koputtelemalla alkaa hetkeksi toimimaan, mutta sitten taas ei. Ja viestittelin tuossa Projektia Pukkaa kanavankin kanssa ja molemmat ehkä oltiin sitä mieltä, että vesiventtiilit varmaan voisi olla se todennäköisin, mutta sitten tosiaan kun mä tutkin lisää, niin mulle selvisi, että eihän tässä niitä nyt sitten olekaan. No jos se ei ole se, niin mitäs muita vikapaikkoja tässä nyt sitten voisi olla? No, se voisi tietysti olla, että se vika olisi nyt sitten siinä läpässä, mikä ohjaa nyt sitten tänne vasemmalle ja oikealle sitä lämpöä. Tai itse asiassa mä en tiedä, että onko se niin, että täällä on molemmilla puolilla läppä, joka ohjaa sitä kylmää ja lämmintä, vai onko sitten niin kuin erillinen läppä, mikä tekee sitten niin kuin tavallaan yksi läppä sitä jakoa, ja se on sitten jumittava, vai kuinka se toimii, mutta siellä on useampi läppä kuitenkin tuolla systeemin sisällä, tuo ihka, kun tämä nyt on tämä lämmityssysteemi Bemareissa, niin se voisi olla tietysti, että joko siinä läpässä on mekaaninen vika jossakin, tai sitten se käyttölaite, se sähköinen aktuaattori, mikä se on suomeksi, niin se säädin, niin se voisi olla rikki. Tai sitten yksi voisi olla, että siellä on ilmeisesti 2 lämpötila-anturia tuon lämmityslaitteen puhaltimen yhteydessä. Jos niistä jompikumpi antaa väärää dataa, sehän voisi aiheuttaa sen, että sitten tavallaan se luulee, että täällä ei tarvita lämmitystä täällä apukuskin puolella. Niin se on ihan mahdollinen. Mutta ehkä kuitenkin nyt sitten ainakin mitä mä tuolta netistä lueskelin, koitin paljon kaivaa aiheesta ja mitä nyt itsestäkin ehkä tuntuisi, niin jotenkin tuntuu, että se on ehkä aika niin kuin epätodennäköinen, että se vika olisi sitten kuitenkaan siellä niin kuin niissä läpissä ja säätimissä. Mä luulen, että ne on semmosia kyllä, että ne aika pitkään kestää hyvänä. Että ennemmin se olisi jossakin muualla. Ja moni on sitten tuolla keskusteluissa sanonut sitä, että no toi lämpärin kenno voisi olla syyllinen, että jos se on osittain tukossa, niin se aiheuttaisi tämmöistä. Mä ehkä jossain määrin sitä ymmärrän, mutta mä en ymmärrä sitä, että miten se vaikuttaisi näin vahvasti, että vaan tuo toinen puoli olisi kylmä, toinen olisi täysin toimiva ja lämmin. Mä ymmärrän, että ehkä jos siinä olisi joku semmoinen pieni ero, niin siinä voisi olla joku että se tosiaan puhaltaa niin kuin sen kennon toisen puolen kautta tälle puolelle. Mutta jotenkin en niin kuin millään meinaa uskoa, että se voisi olla niin iso se vaikutus sitten, jos se olisi osittain tukossa se kenno. Ehkä mun järkeilyssä on joku vikana, mutta voitte kertoa, jos näin on. Mutta mä en kyllä jotenkin siihen niin kuin meinaa uskoa. Että se voisi olla niin, että siellä kuitenkin vesi kiertäisi niin kuin järkevästi läpi ja sitten kuitenkin niin kuin tämmöinen seuraus siitä olisi. Niin enpä tiedä. Mutta toki yksi hyvä juttu on ensin tsekata, että lämpeneekö tämä auto nyt oikeasti niin kuin ollenkaan. Eli pistetään autoa tuossa käyntiin vähän, pannaan tähän jotakin pyöriä alle ja katsotaan saadaanko tuolta salavalikosta se jäähdytysnesteen lämpötila esiin ja koitetaan katsoa, että miten tämä lämpenee. Niin tsekataan se tässä välissä. Eli naputellaan tästä ensin tuonne salavalikon puolelle, eli aika hyvän tovin saa tuota trippinappia tuolla naputella ja sitten pannaan tuosta vähän koodia perään ja sitten haetaan täältä tuo 7 kohta, niin siellä on tämä hetkellinen jäähdytysnesteen lämpötilan mittaus ja sitten auto tuosta tulille ja aletaan katselemaan, että minkäsmoisia numeroja ruvetaan tauluun saamaan ja näköjään tuolta 70 kieppeältä sitten aloitellaan. No eipä tuossa tämän koneen lämpenemisessä mun mielestä niin kuin ole ongelmaa. Termostaatti tuntuisi pelaavan, että lämmöt nousee hyvin, oikeinkin hyvin, jopa aika nopeastikin nousee mun mielestä ja sinne, en tiedä kuinka ylös se nyt sitten olisi mennytkään, mutta päälle 100 mentiin ihan iloisesti ja näin ja flektitkin toimii, ne lähti siinä pyörimään sitten ja näin, niin ei mitään. Kyllä tämä niin kuin kone itsessään niin kuin lämpenee ja jäähdytysjärjestelmä on niin kuin toimiva sen osalta. Kennoa tietysti voisi tutkia niin, että jos mä pääsisin sinne sillä lailla käsiksi, että pääsisin koittamaan niitä letkuja, että onko ne sekä niin kuin meno- että paluuletkut yhtä kuumat, niin siinä tietysti vähän näkisi, että niin kuin meneekö sieltä läpi vesi sitten, mutta se ei nyt näytä ihan kauhean helpolta. Tässä pitäisi varmaan taas vähän ruveta purkuhommiin tästä, niin on jossakin tuolla sitten tulipellissä tietysti ne menot ja paluut sinne, mutta mä en nyt jotenkin, sieltä tulee niin hyvin lämmintä sieltä kuskin puolelta, että mä en nyt aivan niin kuin
sillä lailla jotenkin usko, että siitä ehkä huomaisi niin kuin merkittävää eroa sitten niitä letkuja käpäilemällä. Mutta sitten tuossa kun mä kattelin näitä juttuja netistä, niin mä löysin yhden aika mielenkiintoisen olosen keskustelun. Ja siinä se pääpointti oli se, että ilmakupla voisi olla se, mikä aiheuttaa sen ongelman. Eli sinne lämpärin kennolle jäisi ilmaa ja sen takia sitten siitä aiheutuisi se, että se toinen puoli siitä olisi niin kylmä, se missä ei ole vettä, niin sitten tavallaan siitä puhaltava ilma, joka ilmeisesti sitten suuntautuisi tänne niin kuin apukuskin puolelle tässä tapauksessa, niin olisi sitten kylmää. Niin. Siinä mun mielestä oli niin kuin jotenkin mun mielestä enemmän järkeä kuin siinä, että se olisi sillä osittain tukossa se kenno. Niin. Siellä oli yksi kaveri, joka oli sitten onnistunut tämmöisellä ilmausproseduurilla saamaan sen kuntoon. Sitten se oli käyttänyt sen niin kuin Pemarilla jossakin huollossa tai korjauksessa liittyen tuohon jäähdytysjärjestelmään ja siellä oli laitettu uudet nesteet ja se ongelma oli palannut sen jälkeen ja hän siinä kirjoitti, että siellä ei liikkeessä meinattu niin kuin uskoa tätä hommaa, että se nyt on niin kuin tuosta kiinni, vaan siellä olisi tehty jotakin isompaa remonttia, mutta hän oli sitten tehnyt tämän saman ilmausproseduurin siinä ja näyttänyt, että kyllä se itse asiassa näin se homma toimii ja oli taas alkanut saman tien lämpö tulemaan. Niin musta tuntuu, että mua kiinnostaisi nyt tehdä se, koska se ei oikeastaan hirveästi vaadi edes niin kuin vaivan näköä, että jos se olisi oikeasti siitä kiinni, niin tämähän olisi niin kuin enemmän kuin 100 jänistä, todella paljon enemmän kuin 100 jänistä, jos se sillä korjaantuisi. Niin. Sen pitäisi onnistua ihan niin kuin tästä vaan vähän nappeja vääntelemällä, eli tuolla kai on sähköinen vesipumppu toivottavasti. Mä en ole ihan varma, oliko sitä niin kuin kaikissa versioissa, mutta jos se siellä on, niin se pitäisi pystyä saamaan pyörimään. Sitten se siellä jotenkin askartelee ja sillä se voisi ilmautua se systeemi. Sitähän me nyt kokeillaan ekana. No niin, tämä temppu pitäisi vissiin mennä niin, että virrat päälle ja sitten vaan kaasupohjaan niin kuin 10 sekunniksi ja sitten pitäisi alkaa jotain tapahtumaan. En tiedä, pitäisikö tämä auto olla ajettu ensin lämpimäksi, mutta kokeillaan nyt ensin ilman, kun en nyt täällä tallissa jaksa sitä ruveta käyttelemään justiinsa. Ellei ole pakko. Noin. Ja painetaan nyt vielä tuosta noin. Sitten poljin pohjaa. Katsotaan, alkaako tapahtua mitään. Jatkaa vielä. Kovin on hiljasta vieläkin. Sitä en tiedä, laitoinko mä nyt liikaa virtoja päälle, kun mä laitoin oikein niin kunnolla virrat päälle. Ei tämä tee mitään. Kokeillaan nyt näin. Jos mä laitan ton avaimen. Niin, ja en tiedä, pitääkö se painaa. No, kokeillaan nyt ensin näin, että nuon ja kaasu pohjaa. Vai pitäisikö se kaasu olla valmiiksi pohjassa? Se voisi myös kuulostaa loogisemmalta. Ei puhu vieläkään kyllä mitään. Jos mä pidän tämän polkimen pohjassa ja painan tosta virrat päälle. Jotakin ainakin kovasti rouskutti tuolla lailla. Kovin on hiljaista. Pitäisi sieltä kai kuulla se sähköpompun surina edes. No en mä nyt saanut sitä vielä toimimaan tuota kyseistä juttua, mutta sen sijaan otin tämän Xtoolin, tämän koodilukija Sydemiin ja täältähän löytyy itse asiassa näitä testejä, millä pystyy ajamaan noita läppiä, niin mä tätä nyt tässä vähän zoomailen, että miten tämä toimii. Täällä on tosiaan nämä Flap Motors valikot täällä. Eli täällä on niin oikean puolen sekoitusläppä olisi niin kuin tuossa tyrkyllä ja tuosta kun painaa, niin jos mä laitan tuosta, että 100%, niin noin ja aktivoidaan se tuolta, niin tuosta, niin kuunnellaan. Vähän niin kuin jotakin kuuluu. Mitäs sitten tuosta 50%? Siellä surisee. Mä en tiedä, nyt on niin pieni tuo ääni, että se ei välttämättä kuulu nyt kovin hyvin, mutta mitäs muuta täällä on oikean puolen? No, kyllähän se tuo näistä täytyy olla se oikea, koska täällä nyt sitten on niin kuin näitä muita. Niin. Tuolla on se tämmönen reference rani, niin kokeillaan sitä. Tää ajaa kai niitä kaikkia. Kyllä se monenmoista surinaa kuuluu. Varmaan nuo olisi hyödyllisempiä, jos tämä olisi lämmin tämä auto, niin oikeasti näkisi, että alkaako tuolta sitten jotakin muutosta näkymään. Niin pitää varmaan se kohta kokeilla sitten, jos ei tässä muuta keksitä. No täältähän näyttäisi löytyvän tämmöinenkin mahdollisuus, eli päästään katsomaan live-dataa näistä läpistä. Niin
tuolla nyt sitten, jos katsoo tuota toiseksi alimmaista vaikka, niin siellä on niinku vasen sekoitin läppä. Laitetaan tuosta lisää lämpöä, niin se heilahti 100%. Mennään takaisin, noin. Ja kokeillaan sitten tänne oikealle sama juttu. Sinne tuli kans 100, kun tuosta kääntää. Että jos tuo nyt oikeasti niin kuin jotain tietää niin kuin siitä läpän asennosta, niin näyttäisi ainakin reagoivan tuohon. Paljon niin kuin, tuo menee heti 100, vaikka tosiaan niin kuin kuuluu, että se vielä kääntyy se läppä siellä. Et en tiedä oikein mikä se logiikka tuossa nyt sitten lopulta on, mutta ainakin jotain se niin kuin näyttää tekevän. No, täältä löytyy taas vähän lisää dataa, mutta tuo puhallus tuossa päällä ihan tarkoituksella. Toi neloskohta, car temperature, 22 astetta, niin tuntuu yllättävän lämpimältä ottaen huomioon, että tuo niin kuin ulkolämpötila outside temperature on 15 ja mulla on täällä nyt kaikki lasit auki ja tuo puhalluskin päällä ja tuo ei silti niin kuin liiku tosta mihinkään. Täällä ei varmasti ole 22 nyt täällä auton sisällä. Että toi nyt on semmonen, mikä vähän mietityttää, että onko toi anturi jotenkin nyt sitten rikki ja mistä tuomittaa tuon. Ja onko toi niinku vaan yksi anturi vai pitäisikö olla eri puolilla omat? Mikä toi ventilation temperature sitten niinku on jalkatilassa 16. Vai onko toi moottorin lämpö toi car temperature? Enpä kyllä tiedä miksi se olisi 22. On kuitenkin ollut niinku yön yli tämä auto täällä tallissa ja nyt on jo ilta. No ainakin kun salavalikosta katsoo, niin 13 asteista on tuo jäähdytysneste, mikä nyt olisi ihan looginen mun mielestä. Niin, kuitenkin tämä tallin lämpötila on ollut varmaan 13 tai 14, kun sitä nostin tuossa aiemmin, niin se ei ole varmastikaan toi moottori ja jäähdytysneste siitä vielä kummentunut miksikään, mitä se on ollut aiemmin. Mikähän se mahtaa sitten olla se 22? Missä on moinen anturi, joka tuota mittaa? Se vähän kiinnostelee. No seuraavana mä löysin nyt tällaisen, eli tämän lisävesipumpun testaus, niin tekisiköhän tämä mitään? Näkisin ainakin, että onko täällä sitä. Jos mä painan tuohon, niin kuuluuko mitään? Se niin sanotusti feilasi. No hei, kuulkaas puulkaas. Nyt mä sain toimimaan sen ilmauksen sillä tuon auton omalla pumpulla. Mä katsoin yhden ohjevideon vielä ja siinä oli ihan periaatteessa samat jutut, että virta päälle, lämmöt täysille, puhallin pienimmälle, mutta siinä oli, että 30 sekuntia se suurin piirtein piti sitä kaasupolinta sitten sen jälkeen pohjassa ja sitten piti päästä polin pois ja sitten tulla vaan katsomaan mikä tilanne on, niin mulla näytti tältä. Se näköjään justiinsa lopetti. Tuolta se äsken ruikki vettä tulemaan, mutta nyt se lopetti. Aloittaakohan se kohta taas? Mä jotenkin ymmärsin, että se käynnistäisi sen kohta taas uudestaan sen pumpun. No nyt sieltä tulee taas, niin kuin näette. Onko täällä niin kuin keltaista toi neste? Vai punaista? Tuo näyttää kyllä keltaiselta mun mielestä. Onko sellaistakin? Ehkä. Mut sitten tässä voisi vissiin samalla vähän kokeilla noita ilmausruuvejakin availla. Tuossa on yksi heti tuon säiliön päällä, tuossa on tuo ristipää ja toinen on sitten täällä tuossa letkun mutkas. No jaa, katsotaan sanooko se mitään. Nestettä tuloa. Ei tullut ilmaa. Nää jotenkin rutinaa kuuluu täältä jostakin, että en tiedä. Voisiko sieltä jotakin löytyä? Ei, tuo on ihan ok. Mä pukkaan tähän vähän akkulaturia, niin se saa täällä sitten rauhassa rapsutella menemään. Sen verran tullut tätä tässä testailtu, että varmaan on jännitteet jo vähän tippunut ja tippuu kohta lisää, kun tämä täällä touhaa. Siinä oli niinku plussan merkki tuossa. Tuossa voisi olla aika hyvä. Tänne tulee noita maakaapelia enemmänkin. En tiedä, onko tuo tarkoitettu tuohon, mutta näyttäisi hyvältä paikalta. No, sitten niihin huonoihin uutisiin. Se ei valitettavasti muuttunut miksikään, eli kyllä siinä, että täältä ja myöskin tuolta niin edelleen tulee liian kylmää ilmaa ja myöskin niin, että tuntuu, että sitä virtausta tulee selvästi vähemmän täältä. Että tiedä, onko se kuitenkin joku läppäjuttu vai onko siellä joku kanava irti jostakin, että tässä varmaan ottaa
kokeeksi tuo hanskalokero ainakin tuosta pois, että mitä sieltä mahdollisesti pääsisi näkemään vai pääseekö mitään, niin olipas tämä nyt vähän tylsä, ettei tämä nyt edennyt vielä yhtään. Mä koitin myöskin nyt, kun tää oli lämmin, niin tuossa auton käynnissä ollessa sitten aukoo vielä noin ilmausruuvit tuolta, mutta ei sieltä edelleenkään tullut mitään muuta kuin nestettä vaan, niin se ilmaushomma, mitä tehtiin aiemmin tuolla auton omalla pumpulla, niin ei ollut siirtänyt kyllä ainakaan mitään ilmaa niin kuin tonne varsinaisiin ilmauspaikkoihin sitten. Mutta sen projektin parissa jatketaan varmaan sitten vähän myöhemmin, niin tässä kohtaa me sanotaan, että morjens. Niin joo, ja hei, kanavan saa tilata, jos siltä tuntuu.